2019 aloitetaan näitä kuvaushommia. Mä lupasin itselleni, että tänä vuonna ollaan tallissa joka saatanan päivä vähintään tunti. Mut nyt on semmonen homma, että selkä on kyllä niin jumalattoman kipeä. Katsotaan toteutuuko. Ainakaan mitään autohommia ei vielä rupeta tässä. Mut mä sentään hommasin talliin, niin käytiin rouvan kanssa hakee roskalavalta eilen tommonen puukiuas, jos saataisiin vähän lämpöä sinne alatalliin, niin olisi vähän kivempi sit rupea kattoo mitä tässä ruvetaan tuhtaamaan, mut näin alkuun varmaan ainakin sitten niin voitais noi kalustot kattoo, mitä tällä hetkellä tallista löytyy. Talli näyttää juuri siltä, että tänne melkein mahtuisi itse sekaan. Kiuas on nyt tossa, katsotaan, siellä on pari reikää. Tarvii paikkaa se. Tehdään hormi tässä lähipäivin, niin saadaan vähän tänne lämpöä, niin sit täytyy siivoa täällä. Tää vintil on sit nää kaksoset. Tää on kesäauto. Pannaan vähän valoa tänne. Tää on 100 NX Nissani Targa. Tässä on tämmönen saniraato, minkä mä hain yhden kaverin kaa Kokkolasta. Täällä olisi tämmönen virimoottori, ruiskukone, missä olisi peltipakosarjat ja jyrkemmät nokat. Tää olisi tarkoitus tässä näin nyt talven aikaan vaihtaa sit tonne Satkun nokille. Toi Satku on sähkökaasari. Se on vähän mitä on. Ja sit täältä jos hiivitään peremmälle. Täällä on 240 Farmari Volvo. Siitä ei puuttuisi kuin loput. Tää on vähän tämmöttis stripattu malli, mut täysin käyntikuntoinen. 2,3 litrainen automaatti. Täällä on oikein Oldsmobilen nahkajakkarat edes paikallaan. Puuttuis siitäkin loput. Täällä on 85 mallinen Suzuki Swift, 1.3 voimanpesä. Tää on vimotten päälle tunnenkin. Täällä on brodeerattu kaikki, kato, linja-auto plyysistä penkit ja kaikki on tehty. Erikoismaalaus. Mittaristokin on viimeitten päälle valkopohjainen, kyllä kelpaa. Täällä on tämmönen maskottikin, vieläköhän tää toimii. Kyllä. Siinä kaverissa on helvetin hyvät patterit, kun tää on viimeksi ollut 2006 vuonna liikenteessä tää auto, niin aivan jaksaa hamsteri joraasia. Ja täällä on loppukalusto. Tää on 89 mallinen rallifavoriitti. Tää on nyt vähän hangen alla. Siihen tarvitsisi saada bensaa kulkemaan, kun se ei käy kun aina 10 sekunnin pätkis ja sammuu. Ja tää rottelo on meidän ajo-opetusauto. Tää on joku 2003 fuusioni. Mä opetan vävykokeilasta tällä ajan auto. Ja tässä on meikäläisen käyttömobiili Saab 9000 CD. Vuosmalli.
93. Just tuli tasan tarkkaan 215 000 kilometriä tuli tänään mittarin. Tämä on hieno, se on kyllä niin paskanen, että mä sitä vitti enempää teille näyttää. Täällä oli koira meni sisään, se on kirakoira. Täällä on meidän herra Ylppö, se on jänis, jos ei tästä saa niin paljon selvää. Sitten täällä pitäisi jossain olla meidän, missäs meidän porsas on? Pojukolli. Kolli, näytä naamas. Joo. Täällä on Pena. Pena ihan selkeästi syö isin ruokia siellä. Mä luulen, että täällä voi olla possu. Ihan niinku täällä näkyisi kärsä. Kurkataan tänne, mikä täällä on. Täällä on meidän porsas. Kato porsas, terve. Niin. Ukko laiskottaa siellä. Joo. Possu on vuoden vanha minipossu. Hulkiksi on ristitty, mut possuksi sitä sanotaan. Tästä ei kyllä saa mitään selvää, mut tuolla lötköttää meidän Lampinen. Se on aksolotli. Silloin täällä tämmönen komia tankki. Ja sitten täällä on toinen allas, missä on meidän kaloja. Monne. Ja sitten täällä on tämmönen hienoi paavopesusieni hahmoja täällä pohjalla. Ja tässä on mä itse. Tää on nyt tämmönen pieni alkupläjäys tässä ja seuraavaksi sit ruvetaan tuhtaamaan jotain. Seuraavaan kertaan. Moro!